Sykla on työmatkaliikkumisen pilottihanke, joka on saanut rahoituksensa Net Zero Cities-ohjelman kautta Horizon 2020 tutkimus- ja innovaatio-ohjelmasta. Hanke kartoitti syksyllä 2023 henkilöstön työmatkaliikkumisen kulkutapoja lahtelaisissa pilottiorganisaatioissa. Selvisi, että lahtelaiset kulkevat työmatkansa pääsääntöisesti autolla. Kesällä hyödynnetään enemmän aktiivisia kulkumuotoja ja talvisin autoilun lisäksi kasvaa joukkoliikenteen käyttö. Hankkeen tavoitteena oli löytää tapoja kestävän työmatkaliikkumisen edistämiseen Lahdessa yhdessä työpaikkojen kanssa. Työmatkaliikkumisen esteitä ja kannustimia kartoitettiin henkilöstökyselyillä, haastatteluilla sekä työpaikkahavainnoinneilla. Selvisi, että autoiluun kannustavat erilaiset epäsuorat henkilöstöedut. Henkilöstön eniten toivomia kannustimia olivat työsuhdematkaliput, liikkujien fasiliteettien parannukset, pyöräilyn kannustimet, kaupunki- tai sähköpotkulauta-etu sekä muut taloudelliset tukimuodot. Sykla-hankkeessa tehtyjen nykytila-analyysien ja organisaatiokohtaisten suositusten pohjalta pilottiorganisaatiot valitsivat kokeiluun haluamiaan kestävän työmatkaliikkumisen toimenpiteitä. Kokeilut toteutettiin maalis-lokakuussa 2024. Työpaikoilla toteutettiin muun muassa joukkoliikennelippukokeiluja, fasiliteettien ja joukkoliikennepalveluiden parannuksia, hyvinvointivalmennus ja lisättiin viestintää, tapahtumia ja kampanjoita. Keskeisenä organisaatiotason esteenä tunnistettiin tarve kestävän työmatkaliikkumisen kokonaisuuden systemaattiseen kehittämiseen. Kutsuimme hankkeen sidosryhmiä Työmatka 2.0 tapahtumaan Lahden kaupungintalolle 26.3.2025, jossa Tanja Onatsu, Liikkuva aikuinen ohjelmasta, kertoi suomalaisten työmatkaliikkumisesta. Noin 230, 240. Se on se lukumäärä työpäiviä, mitä meillä on noin vuodessa. Meillä on niin monta työpäivää mahdollista tehdä siitä joko aktiivinen, vaikuttaa siihen, tai päättää, että ei tämä ole meidän asia tai passiivi. Moni vetoo siihen, että meillä on pitkät työmatkat Suomessa. Niin meillä onkin, ja meillä on pitkät välimatkat. Mutta kuitenkin tutkimuksessa me tiedetään, että noin puolella, hieman yli puolella, se työmatkan pituus on alle 10 kilometriä. Tapahtuman paneelikeskustelussa LUT-yliopiston tutkijatohtori Miika Marttila pohti liikennesuunnittelun roolia kulkutapojen valinnassa. Mutta miten jos me oltaisikin suunniteltu vaikka asiat niin, että pääasiallinen liikkumismuoto olisi joku aktiivinen muoto tai sitten se julkinen liikenne? Johanna Kilpikoski Kempowerilta kertoi Sykla-hankkeen aikana tehdyistä toimenpiteistä ja kaupungin kanssa tehdystä yhteistyöstä. Kempowerilla ja Lahden kaupungilla on kasvusopimus, joka tavallaan mä näin, niin se edesauttoi aika paljon, että näitä konkreettisia toimenpiteitä saatiin sitten tehtyä. Lahden kaupungin tässä vetämässä hankkeessa niin oli korkeakoulut mukana, niin meillä oli valtavan tärkeää saada justiinsa näitä päästöjä tästä työmatkaliikenteestä. Paneelikeskusteluissa kuviteltiin myös tulevaisuuden liikkumista Lahdessa. Nuoren vaikuttajan Topi Hartikaisen näkökulmasta toimet liikkumisen ohjaamiseksi voisivat olla nykyistä voimakkaampia. Mulle tulee heti ihan ekan mieleen, että kierrettäisiin ja estettäisiin autot, niin kuin hän tuosta ydinkeskustasta, vähentää päästöjä jollain tasoa ja lisää mahdollisia palveluita sit niille autoteille, jotka vie kuitenkin aika paljon tilaa siitä ydinkeskustasta. Lahden kaupungin kunnossapitoinsinööri Tanja Pakkasen mukaan autojen suuri määrä keskustassa on haaste myös talvikunnossapidolle. Kaikki on varmaan ajanut Aleksia pitkin, että sehän on talvella aika rajussa kunnossa ja kun se on siinä kunnossa, niin me ei voida sitä hoitaakaan. Ja sitten se aiheuttaa metelihaittaa ja muuta. Lahden kaupungin joukkoliikennepäällikkö Lauri Jokinen visioi Lahden keskustan kehitystä yleisemmin. Mekin ollaan tunnistettu se, että liikkumisen tarvekin on muuttunut ja niin kuin verkkokaupan yleistyminen ja isot marketit tuolla vähän syrjemmässä keskustasta, niin mä jotenkin keskustaa näkisin niin, että keskustan ei tarvitse näivettyä, vaan keskustan tarvitsee kehittyä ja mukautua siihen nykymaailmaan. Se voisi olla semmoinen kaupungin olohuone, missä ollaan ja viihdytään. Tapahtuman päätteeksi Maija Granlund kertoi Vaisalan kestävän työmatkaliikkumisen työstä ja taustoista. Meille tärkeimpiä tekijöitä kestävän työmatkaliikkumisen edistämiseen on vastuullisuus, eli me halutaan vähentää meidän päästöjä. Me halutaan, että meidän henkilöstö voi hyvin. Konkreettinen asia meillä
motivaattorina edistää kestävää työmatkaliikkumista on toi meidän tontin rajallisuus. Eli me ei pystytä siitä juurikaan laajenemaan mihinkään suuntaan. Sinne on tosi vaikea tehdä niin kuin uutta esim. Parkkitilaa. Meillä kasvaa henkilöstö vuosi vuodelta. Ensisijainen kulkuneuvo tulla töihin tällä hetkellä on auto. Semmoinen asia, että tätä ei kukaan tee yksin yrityksessäkään, tätä kestävää työmatkaliikkumista. Että meilläkin tässä on useampi tiimi ollut tekemässä. Meidän ympäristötiimi teettää näitä työmatkaliikkumiskyselyitä henkilöstölle, analysoi niiden tuloksia, tekee tätä henkilöstöviestintää, eli järjestää näitä kamppiksia, pitää teemaa yllä. Marraskuussa 2024 toteutimme seurantakyselyn, missä selvitimme pilottiorganisaatiossa toteutettujen kokeilujen vaikutuksia. Henkilöstöstä 1/4 oli hyödyntänyt parannettuja fasiliteetteja. Viestintää, tapahtumia, kampanjoita sekä joukkoliikenneyhteyksiä ja lippukokeiluita kutakin noin joka 10. Joukkoliikennelippukokeilu ja hyvinvointivalmennus olivat jääneet suurimmalta osalta jopa huomaamatta. Toimenpiteistä vaikuttavimmiksi koettiin fasiliteettien parannukset sekä joukkoliikennelippukokeilu. Monen mielestä työmatkaliikkumiseen eivät kokeilut olleet vaikuttaneet lainkaan. Yhtäältä työmatkaliikkumisvalinnat koetaan yksilön omaksi asiaksi ja toisaalta työnantajan toivotaan tukevan kestävää työmatkaliikkumista. Yksilötasolla kestävän työmatkaliikkumisen esteenä on autoilun nopeus, helppous ja mukavuus. Työnantajan on kuitenkin mahdollista vaikuttaa työntekijän työmatkaliikkumiseen liittyviin asenteisiin ja sitä kautta edistää systeemistä muutosta kohti kestäviä liikkumistapoja. Sykla Systemic Change Towards Sustainable Commuting-hanketta ovat olleet toteuttamassa Lahden kaupunki, Lab-ammattikorkeakoulu, nyt yliopisto ja Päijät-Hämeen hyvinvointialue. Hankkeen on rahoittanut Net Zero Cities -ohjelman kautta Euroopan unionin Horizon 2020 tutkimus- ja innovaatio-ohjelma.